Pitäis varmaan joskus lähteä kalaa. En oo moneen vuoteen käynyt ja... Nää on hyviä nää rapala. Nää on hyviä hauelle. Mutta, no monen vuoden, minne mä heitin ne sammakot, onko ne täällä? Joo, nää sammakot, nää aika hauskoja. Hauskan näköisiä. Kiinasta joskus tilasin, sitten tuolla on noita perukkeita, mutta en tiedä kestääkö ne. Jotain kiinalaisia, niin... Osti siellä jossa oli se, missä se oli se yks heinäsirkka? Oliko täällä, niin täällä jossain piti olla. Onko ne enää täällä? Tuokin oli jostain Kiinasta. Tuolla heinäsirkka. Tuossahan niitä on. Aika siistin näköisiä. No moneen vuoteen käynyt kalalla. Se lupaakin pitäis ostaa. Ei oo tullut käytyä sitten. Onkohan sitä, en tiedä miten kauan siitä kun käynyt. Kyllä siitä on ihan saatana monta vuotta kun käynyt viimeis kalassa. Mutta ei muuta. Katsellaan.